Hércules. Jatka, mister. Ja aina oon samalla lyyrällä. Se vaan jatkaa. Vito on lyyrä, senkin tyyppi toi joku banjo. Niin. Mikäli? Hei Zeus, täällä on tosi tylsä. Miksi et sä vois tulla jotain kuolevaista tänne uuteen? Nyt Zeus, ota vaan asia syö se. Mitä? Ei mä voi toida tänne ketään semmoista seurauksena, vaan sen takia, että teillä on tylsää. Meillä on loistava elää, mulla on viinaa kädessä. Kaikki on hyvin siis. Mitä se onkin kuulti teille? Mä oon se, että joku kuolema. Se näkuuksen poika, mennytää. Näkäyksen poika. Se voisi olla loistava nattimakkara meille tänne purtava. Mitä tehdäänpä silleen, että se, joka syntyy ekana, on Jumala ja se tuo tänne. Mikä kumpi niistä? Mikä ei niitä puhuta? Hei, mikä bileet täällä on menossa? Miksi mua ei oo kutsuttu tänne? Ei vitsi, mikä saatana pappa on toppakaan jälkiä. Täällä on bileet, hei. Nakuteuksen lapsi syntyy. Ja samalla syntyy se perus. Ui perkele nyt äkkiä paikalla. Ei. Minä katsoin tästä perseen poikaa, ehkä sekin on syntynyt. Hau! Mitä täällä teet? Ruma lapsi. Idiot! On kauni. Milloin se syntyy? Hei. Mitä onko sulla kuullut vaikka sä ootkin seis? Mitä? Hei, nyt meni liian pitkälle. Kuule sarkaa sen kinkupissa ja mikä ton lapsen nimi on? Tee asialle jotain. Ei tule vaikka roskiksen tai ostaa muu. Missä ne rauskus? Turpa kiinni! Kaan mun lapsen luota! Pilkku puski! 16 vuotta myöhemmin. Iio, mitä sä sinne jäit? No, tää kivi ei sovi tuohon yhtään. Se pitää ottaa pois. Pitääkö? Joo. Okei. Potk. Kiitti, Hercules. Toi ei. Itse Perseuksen poika tulee. Voi juna. Mähän on Perseuksen poika. Se on Nakuteuksen poika. Ai joo. Ja tiedoksi ne vaan, mä oon Nakuteuksen poika, kuten saattaa huomata.
Tommonen pikku paska. Haiskaa kun paska, kuule mulla on pinkki mekko, että kaikki olette kapelisiin mulle, mä tiedän sen, koska mä oon niin kovat ja kaikki mulla on niin kovat. Niin varmaan. Aluks sä turpaas? Täältä tulee. Äläpä sun leikin suutu. Hei. Joo, just niin. Hei, hei, pääse mut alas, mun jalat tulee turpaa pelkään. Mitä tän sai, mitä sä lapsi? Voi ei, herra tulee. Päästä irti. Oo. Nyt me irti siitä, sitä napille. Okei. Miten siinä lapsukaisilla menee? Niin. No, mä oon ainakin dietillä nykyään. Niin kauppu sä saat helmusiikkia pilaa! No antees! Niin, mitä asiaa! Kaks viikkoa on... Kolme... Mä sain just tän kirjan Pipsan Possun grillipileet, kyllä nyt on kuulipiloitu. Miten Possu ja grillipileet? Älä haistele, paska mä ei kiinnosta sun mielipide. Okei, Pipsan Possu meni tonne kylään, sit se sanoi, että siellä on kakkaita, kunnes sit se sanoi, että se lentää kulmukarvalla Somalia, ja sen jälkeen siitä tuli vaasi. Siis Possulla voi olla edelleenkään grillipileet. Voi vitsi, te ootte niin säälittäviä. Oikeesti, mä menen täällä diettiin, kun te kaikki vaan mäselette, vaan vetää jotain sitten ja karkkii. Kun kahtokaa, niin mä käyn salilla ja muuta. Kahtokaa mun mahtavaa valtaa. Sä oot todella hyvä esimerkki siitä, miten, minkälainen karvoitus on. Älä sä kuule siinä mitään haukottele. Joo, me täältä mennä tonne vähän alempaan maailmaan, että meillä on... Niin, vasi koku, oikee pakara, porista! Ottakaa! Nyt tee se! Oikee pakara! Ei, mitä vittuu tää tapahtuu? Onks tää taas millä tavalla mua? Toi tukee tuoma paskas! Nyt loppuu tähän, kun nyt mä oon täällä, se on pakana, että kuuntelette kaiken mun neuvoja. Mulla on vaan kaksi nenäreikä. Vain kaksi? Herpallisen käytä kypärää, se on niukka rohkee. Älkää pyytäkö, sanokaa ne on vittu tolleen. No, ei hää. Hei, Herpallisen, sä väitä mulle vastaan. No, mä voin vaikka ajaa tällä. Hei. Kuun sanallakin. Herpallisen. Susta tulee Jumala. Mut sä et voi olla Jumala. Mä uskon Jumalaa! No, sä oot niin paska Jumala. Susta ei tuu koskaan mitään. Sä epäät kutistuit nopeesti. Älä kun... Susta ei kautta tuu Jumala, sä jatkat samalla tavalla. No, se menee aika. Susta tulee pian Jumala. Kato mun harvia meni! Mulla ei alus on vielä. Mulla menee aika vielä. No, okei. Okay. Eiköhän mennä. Mä en edes tiedä, mistä me puhuttiin koko ajan. Stockman! Mä kävin eilen Stockmanilla! Herra! Mitä musta tulee mukaan Jumala? Mä sanoin, paska! Mä sanoin, että mulla on violetti mekko. Mut mä haluaisin sinisen, se olisi upea, varsinkin vihreällä, niin semmoisella pienellä, niinku, tiedätkö, semmoisella raidoilla. Ja sitten mä haluaisin... Jokin, jästä relevantti! Mut katsokaa, mä haluan... Sä oot tommonen apina, joka ei sovi mitään kuin banane, joka on mun peija! Tykkäs mulla mun bananasta, onko kuulee, onko sulla yks sovi pikku banani? Herkullekin sulla on 2 kiloinen banani! Älä yritä mulle aukon suuta nyytä! Kato mun käsin varsin, mulla on niinku maun juttu ja mulla on sun perheen toinen. 2 banaania! Herkullisella on 2 banaania, mä en tiedä miten se on luonut, varmaan jotain juolallisin laajoja. Tiedän, että tykkäsit varmaan... Jäin tähän kisojälki 24 banaania. Me ei heti osaa niitä ja saa saupasta. Sun pitää antaa kiinni sinne tavalla. Mites te? Mitä te teit täällä? Täällä puhutte jotain. Hei. Niinku. Mä käskin sua syömään 25 lusikkaa. Mitä? Sehän on mahdotonta. Mä niellän siis, ei syödä. Niellän. 36 lusikkaa. 36 lukia. Tää on ihan mahdotonta, ei sen vuotta voi tehdä, tää vaan herää vaan. Juttu varmaan. No, eikö mennä sinne jonnekin paikkaan nieleen niitä lusikoita? Lusikat maistuu ihan visaprolle. Okei.
jatkuu ensi jaksossa.